No niin, lupasin teille hienon glitchin nyt. Mä näytän kuinka saat tehtyä sen. Ensin kävelet vaatekauppaan. Vaatekaupalla ei ole väliä, kunhan se on vaatekauppa. Menet tiskille ensin. Ostat outfitin Tactical Stealth ylimmäisen. Sitten menet paitoihin Untili Vests ja sitten ylimmäinen. Sitten sulla on hieno glitchi. Sä voit vaihtaa päähineet ja housut. Hanskoja et voi vaihtaa tai paita ei pysty enää laittamaan näet läpi. Siinä on hieno glitchi. Näkyy hienosti läpi ja mahas näkyy tällä pinkki jälki. Siinä oli video tällä kertaa.